täys miinus 9. Pikkunyppy vasen helppo 9. Oikea täys miinus 8. Oikea eri älä. Vasen täys miinus 110. Pikkunyppy 2. Lyhyt oikea helppo 120. Pirun pitkä vasen helppo yli 150. Pikkunyppy 8. Lyhyt oikea eri älä 6. Vasen helppo 130. Lyhyt oikea helppo 180 alas. Lopussa pitkä oikea eri syötä 110. Pikkunyppy vasen täys yli keskeltä 100. Pitkä vasen täys miinus 140. Vasen helppo yli 130 suoraksi. Vasen helppo yli 130 suoraksi. Oikee helppo 190 suoraksi. Oikee nopea älä syötä. Nopea älä syötä. 5. Pitkä oikee täys miinus ylös 9. Risteys vasen K pienelle. Aukee 120. Vasen helppo 8. Oikee eri. Vasen helppo 8, oikea täys miinus 200, oikea täys miinus 110, risteys oikea hidas pienelle 3, vasen helppo 190 suoraksi, lopussa pikkunyppy heti oikea eri älä 160, vasen täys miinus 130, oikea täys yli pitkän nypyn ja vasen helppo 8, pitkä nyppy keskeltä 280, vasen täys miinus, jarru 9, piru pitkä oikee K, älä, lopussa kirraa 300, piru pitkä vasen K, lopussa ahdas 110, oikee eri älä 330. Ahdas oikein helppo 120. Lyhyt vasen helppo 4 oikein eri. 4 oikein eri 100. Lyhyt oikein helppo 9. Ahdas lyhyt vasen helppo ja oikein täys miinus. Isolle 120. Oikein täys miinus 160. Vasen täys miinus 100. Pikkunyppy 5, risteys vasen nopee pyöree 9 suoraksi. Vasen täys miinus 7, oikea täys miinus 120. Oikea helppo 4,5. Nypyltä risteys oikea uuno pienelle hae 5. Vasen täys miinus. Ja oikea täys miinus 7, vasen helppo 8, oikea täys miinus yli pikkunypyn 150, vasen eri 5, oikea eri älä 10. 180, hae vasen uuno, älä ahda. Vasen täys miinus 6, oikea täys miinus. 150 nyppy. 220 jarru, ahdas, vasen hidas ja oikea nopee. 3 oikea hidas yli. 130. Oikea täys miinus. Jatkuu 120 pitkänä, 130 oikea K. 4 oikea täys miinus yli pikkunypyn 2 vasen nopea ahdas. Ja pitkä oikea eri
Lopussa älä 8 yli vaseri syötä. 230 suoraksi. Jarru ahdas oikein hidas. Ja ahdas vase helppo. Ja oikein täys -3 ahdas vase hidas. 3 vase hidas. 190. Sikaani vasen oikein vasen. 140. Hämää, ahdas oikein eri lyhyt, 3 yli vase hidas. Ja oikein K. 240. Hae, ahdas vasen K. 6 vasen nopee. Vasen nopee. 3. Oikein täys -8. Hyppy 100 jarru. Hae, ahdas oikein hidas. Maali. 150. Kolme vasen eri, 150 suoraksi. Vasen eri yli, älä. 9 oikee, K, työtä. 120 nyppy, 110. Nyppy ahdas oikee helppo, 8 suoraksi. Oikee täys yli pikkunypyn. 170 pitkä vasen helppo, lopussa 5 oikee eri. 120. Vasen eri. 6. Oikee eri ja vasen täys miinus. 150. Oikee helppo yli 9, lyhyt vasen helppo 240. Pitkä vasen eri syötä. Lopussa nyppy keskeltä. Pikkunyppy 9, vasen täys miinus. Älä 8, lyhyt oikee helppo, älä. 110. Pikkunyppy 130, vasen eri. 110, pirun pitkä vasen K, lopussa aukee. 140 suoraksi. Pirun pitkä oikee K, älä. Lopussa aukee. 160 suoraksi. Oikee täys yli 170, jarru oikee K, älä. 160. Pirun pitkä oikein helppo, lopussa 3. Pirun pitkä vasen helppo, lopussa kirraa vähän. 190. Vasen täys miinus. 130. Pirun pitkä oikein eri. 110. Vasen täys miinus yli pikkunyppyn 120. Pikkunyppy 130. Vasen täys miinus 6 oikee helppo. 130. Oikee eri syötä, älä. Ja piru pitkä vasen helppo. Usko. 9. Oikee täys miinus 100. Pikkunyppy oikee helppo 150 suoraksi. Oikee helppo 6. Pirun pitkä vasen helppo syötä. Lopussa 130, pikkunyppy 8, vasen eri, älä. Ahdas vasen täys miinus 120. Oikee täys. 9. Vasen täys. 240 suoraksi, vasen helppo. Vasen helppo. 140 risteys oikein hidas pienelle. Eli pienelle. Ja vasen täys miinus. 9 oikee eri. 7. Lyhyt oikee helppo. 6 pitkä vasen eri. 110 suoraksi. Pitkä vasen K syötä. Lopussa pikkunyppy. 9 oikee täys miinus. 130 vasen täys miinus. 9 pikkunyppy 1 oikee K tarkasti. Ja vasen helppo aukee.
190, lyhyt vasen täys miinus, pikkunyppy 3, pyöreä vasen eri, 120 oikee nopee, 100, oikee nopee, 100, oikee helppo yli pikkunyppy 6, oikee täys miinus, 170 suoraksi, sitten oikee eri, loiva alku, älä, 8, pikkunyppy 7, vasen helppo 8, oikee K. 9, oikee eri älä. 120. Pikkunyppy vasen täys miinus. 110, oikee täys miinus 8, vasen helppo 5. Oikee täys miinus 180. Vasen helppo syötä 120. Ahdas vasen helppo tarkasti. Ja oikee täys miinus 7, vasen täys yli 130, piru pitkä oikee helppo. Lopussa 7, ahdas oikee eri, ennen 6. Ja vasen täys miinus 150 suoraksi. Piru pitkä vasen täys miinus 120 suoraksi, oikee täys miinus 8. Kolme pikkunyppy 3 oikee eri, 7, vasen täys miinus usko, 9 nyppy keskeltä 3 oikee täys miinus, 100 suoraksi oikee K. Oikee K. 8 vasen eri yli syötä. 6, lyhyt oikee helppo älä. 4 piru pitkä vasen helppo. 5 kyllä oikee helppo älä. Nyppy keskeltä. 110 suoraksi, sitten oikein täys miinus, älä 5, nyppy keskeltä 8, piru pitkä vasen K, kirraa lopussa, 7, oikein helppo, 6, ahdas oikein helppo yli 4, piru pitkä vasen eri, kirraa lopussa, vähän, 110, lyhyt vasen helppo 4, oikein helppo älä, syötä 9 suoraksi, pikkunyppy oikein eri, älä, 7 yli nypyn, oikee eri, 6, pikkunyppy oikee täys miinus, älä, 8 vasen täys, 120 suoraksi, oikee täys yli, 110, vasen täys miinus yli pikkusen, tarkasti, 9 lyhyt oikee eri, älä, 6 vasen täys miinus, 130 vasen täys, 9 vasen täys miinus yli 7, pikkunyppy vasen laita 9 suoraksi, jarru, pitkä vasen K, älä. 6. Vasen kuuella. Oikee täys miinus 8. Vasen täys miinus 140. Pikkunyppy 3. Tarkasti oikee helppo yli 3. Pikkunyppy ja pitkä oikee helppo 170 suoraksi. Ahdas vasen helppo syötä. Lopussa pikkunyppy 5. Ahdas oikee helppo WC. Tää oli paikka. 9. Vasen täys miinus. 6 oikee täys miinus 7, vasen eri, älä, pikkunyppy 8. Vasen täys miinus 9, oikee eri, älä, 9, pikkunyppy 8. Pikkunyppy heti vasen eri, tarkasti, 8. Oikee täys miinus 6, vasen täys miinus 120, vasen helppo 9. Oikee helppo usko, 100. Nyppy heti oikee täys miinus, älä ahdas, 3 vasen täys miinus, 4 vasen eri, älä, 8 oikee K, kirraa, älä, 7 vasen täys miinus, yli pikkunyppy 4, pikkunyppy 3 vasen täys miinus, pikkunyppy 5, pikkunyppy 7, nyppy keskeltä 3, lyhyt oikee eri, yli terävän. Ja pitkä vasen täys miinus, lopussa yli. Ja oikee helppo 7, oikee helppo yli terävän 7 suoraksi. Lyhyt oikee helppo ja pitkä vasen helppo. Lopussa vasen eri yli ahdas, kirraa. 3 oikee K, tää ahdas. 7 yli vasen eri. 110. Oikee täys miinus.
-8, vasen täys miinus syötä 150. Nyppy 2 oikee eri L. Vasen täys, pikkunyppy 2 oikee helppo 5. Nyppy vasen laita 140. Vasen täys miinus yli 200 suoraksi. Vasen helppo, lopussa iso nyppy keskeltä. Eli vasen helppo, lopussa iso nyppy keskeltä. 140. Pikkunyppy oikee eri, tää on nyt se hyppy. Pikkunyppy oikee eri. 9. Pitkä vasen helppo 7. Pitkä vasen täys miinus 9. Oikee täys miinus 4. Oikee täys miinus yli terävä 3. Piru pitkä oikee K loiva alku. Älä. 8 suoraksi. Vasen eri. Lopussa nyppy sisältä vasen täys miinus. 4 oikee täys miinus 7 risteys vasen nopea syötä. Isolle 8. Oikee täys miinus 7 vasen täys miinus 100. Oikee eri WC 5 vasen täys miinus 100. Hae putoava oikee nopea syötä. Hakkuaukko. 130 vasen eri. 8 oikee K. Neljä oikee täys 9, oikee täys miinus 7, oikee täys miinus yli 3, pitkä vasen helppo. Lopussa vasen täys miinus yli 7, pikkunyppy 8, vasen täys miinus 110, vasen eri aukee. 6 pikkunyppy, pitkä oikee helppo, älä. Lopussa yli 9, nyppy oikee laita 6, vasen helppo, älä. Lopussa nyppy keskeltä 9. Oikee helppo yli. Jatkuu pirun pitkä oikee eri tarkasti. Älä. 130 suoraksi. Ahdas vasen helppo yli. 5 risteys vasen nopea syötä isolle. 8. Vasen täys miinus yli 9 nyppy keskeltä 110. Vasen täys miinus 100. Hae vasen K syötä BC. Oikee täys miinus 160. Oikee eri syötä, älä, ja vasen täys miinus 170. Ahdas oikee helppo, ja vasen täys miinus yli 130 suoraksi. Hämää oikee eri syötä, älä, 180. Nyppy, vasen helppo tarkasti, 9 pitkä oikee täys miinus. Lopussa nyppy 7, nyppy 5, vasen eri yli syötä. 110 suoraksi. Oikee helppo. 120. Oikee täys yli pirun pitkän nypyn. Lopussa 110. Vasen helppo tarkasti. 160 suoraksi. Oikee eri. 3. Vasen helppo yli. 100. Nyppy keskeltä 4. Vasen täys miinus silmille 7. Tarkasti pikkunyppy heti oikee K. 120 suoraksi. Oikee täys miinus, pikkunyppy 7, vasen eri syötä, 190. Vasen täys miinus 3, hae risteys oikee hidas. Jatkuu oikee täys miinus 9. Vasen K syötä, eli vasen K syötä. Ja oikee täys miinus lopussa yli 150 suoraksi. Oikee täys miinus yli 100, vasen täys miinus 5, pikkunyppy 2 vasen eri. Pikkunyppy 2 vasen eri. 140 oikee täys miinus. 6 nyppy hyppy. 9 oikee täys miinus. Ota vähän pois. 7 vasen täys miinus yli 4, risteys oikee hidas. Pienelle. Oikein täys miinus 9, vasen täys miinus 130, risteys vasen hidas, älä, 9, vasen helppo yli terävän, 3, pitkä oikee K, älä,
140. Oikee täys miinus 130 yli. Suoraksi vasen helppo. Älä 150. Risteys oikee hidas. Älä. 4 pitkä oikee eri 3. Vasen täys miinus 3 hyppy oikee K. 5 pitkä vasen eri. Lopussa 4 pikkunen vasen helpottaa 10 suoraksi oikee K. 5 oikee nopee. 2 vasen hidas. Voi olla sit tosi surkees kunnossa toi. 5 oikee K. Yli, jatkuu oikein nopee, älä 4. Vasen eri 8. Vasen eri älä, tuplapatti 120. Vasen helppo 6, vasen täys miinus 7, vasen täys miinus yli 4, oikein hidas isolle. Pirun pitkä vasen täys miinus. 400. Vasen täys miinus yli ja pitkä oikein täys miinus. Lopussa 8, vasen täys miinus 140. Vasen täys miinus yli 150, oikein helppo leikkaa. 140. Kato vähän kuin syvä se on. Hyppy oikein helppo, älä. 170 suoraksi, vasen täys miinus usko. 200 suoraksi. Ahdas vasen täys miinus usko. 9 oikee täys miinus 7. Vasen täys miinus yli 200 suoraksi. Tarkasti vasen täys miinus 8. Lyhet oikee täys miinus 9. Risteys vasen hidas. 250. Hyppy keskeltä 250. Tata vasen nopee. 4. Oikein helppo yli 3, oikein helppo yli 2. Oikein K3, vasen K yli. 9. Lyhyt vasen täys miinus. 4 oikein täys miinus. 8 vasen K. Yli pitkän nypyn. Lopussa lyhyt oikein helppo. 100 oikein helppo, älä. Ja pitkä vasen täys miinus. Pikkunyppy vasen täys miinus. 120 vasen täys miinus, 170 suoraksi oikein eri älä. Oikein eri älä. 130 suoraksi vasen nopee. Ja arvoisa yleisö, vuoden 2023 nelivetomiehet Mikko Lehti ja Tero Hanninen Oppe Korsa.